Tässä lähtee pyöräilemään. Kalusto otettu esille. Eilen oli ylioppilasjuhlat. Yksin pääsin Antero, eli valmentajan tyttären Tean juhlat oli Vaajakoskella. Se veli Valtteri, joka kanssa juoksi, niin oli 3 vuotta sitten valmistunut ylioppilaksi. Muuten en ole niin paljon käynyt ylioppilaksi, mutta nyt tosiaan oli tänään sitten lenkille. Keli tänään ehkä on pilvinen, mikä ei välttämättä haittaa. Sadekuuret tuossa taisi aamulla mennä ohi. Ja vähän säätietoisten mukaan katselin, ei pitäisi olla sadetta, joka kastelisi. Kesä kuitenkin etenee hyvää vauhtia. Päivän urheilujuomasponsoreina omalla rahalla ostaa, niin saa urheilujuomaa. Toimii Leader, Suomen olympiakomitea tai olympiaurheilijoiden virallinen tukija. Täällä näkyy logo. Olen siis myös olympiaurheilija, kun käytän samoja tuotteita. XXL:stä ostettu 2 pönikkää, tässä teki elektrolyyttejä. Tässä on ihan perusurheilujuomaa. Mun käsityksen mukaan laitan mustaa ja valkoiseen 2 pullon taktiikalla lähden liikenteeseen. Siinä komeasti juomapullot on telineessä. Perinteisempää urheilujuomaa, elektrolyyttejä. Näillä mennään. Huom myös oma nimi pyörässä. Tämmöisiä tuunauksia on tullut tehtyä. Tuohon pyörään. Servilo R5. Siinä on noin SRAMin Red sähkövaihteet. Et sinänsä ihan hyvä laadukas pyörä. Vielä sitten jäi viime lenkillä kuitenkin sitten käyttämättä tämä geeli. Sieltä Jämijärveltä ostettu. Otan tämän taskuun ja sitten on näitä Powerbaari patukoita. Nämä on ihan kaupasta ostettuja. Ei ole makeita. Olen tykännyt näitä. Tunnin välein, puolentoista tunnin kohdalla eka ja käytännössä yksi patukka vaan, mutta otan kaksi varalta, jos iskee huiko energian puute. Paitana musta paita, ei ainakaan auringon puolesta käy liian kuumaksi. Tässä on Nalinin paidassa on hyvä se, että tämä drone, jonka otan nyt sitten mukaan ehkä vähän kuvaa, niin mahtuu tänne takataskuun aika hyvin. Toisessa paidassa se on aika tiukka, niin sinne ei tähän mennä mitään. On sitten aerodynaamisempi toki ja kovempaa pääsee keskivauhtina pyörällä, mutta semmonen sitten vielä 5 € seteli. Kohta paljastan, missä käytän tämän rahan. Joo, Kuusaan koskikahviossa olisi tarkoitus rahaa käyttää. Saatat ehkä arvata, että mikä lenkki on tiedossa, en paljasta vielä. Tämmönen välinen juttu, että eilen tilasin netistä semmoisen puhelimeen tähän kiinnittämistä varten, semmoisen telineen, onko se Quadlock nimeltään. Se tulee tälle korkealle kutakuinkin. Ei se nyt ehkä pakollinen, kun tässä on kuitenkin pyörän mittari, mutta kun tähän Strava on tullut se ominaisuus, että voisi Spotifyta esimerkiksi kuunnella lenkin aikana. Yksin kun pyöräilee, niin se on ehkä ihan hyödyllinen ominaisuus. Miten näkyykö, mutta täällä on maksullisille jäsenille. Täällä on tää liitäntä Spotifyhin, niin saa suoraan tuosta napautettua musiikkia. Jos käyttää tätä niin kun treenin tallentamiseen, en ehkä sitä niinkään käytä, mutta niitä live-segmenttejä saatan käyttää, niin se ainakin ilmoittaa sitten. Nyt on sitten kuulokkeetkin mukana, niin ilmoittaa, että joku live-segmentti alkaa, niin ehkä vähän semmoista motivointia sitten lenkille, mutta näillä spekseillä, niin nyt sitten lähdetään myös tuonne tiestölle. Ei siinä muuta kuin saha soimaan vaan. Pitää tosiaan toivoa, että ei tulisi vettä. Ja jos tulisi, niin ei kovinkaan paljon. Lämmintä on, etten ottanut edes sadetakkia tai muuta mukaan, mutta nyt sitten menoksi. Joo, saapi nähdä. Vasta palokassa ja vettä tulee.
melkoisia rakeita. Ei rakeita, mutta isoja sadepisaroita. Odotellaan. Sen kun kovenee, en tiedä vielä rakenna tuossa näistä sadepilviä. En tiedä näkyykö, mutta ainakaan ton mukaan tässä olisi mitään sadepilviä. Se paikallinen kuuro vaan täytyy toivoa. Vettä tulee ja asfaltti on märkä. Taas nähdä minkälainen lenkki tulee. Piti olla satasen lenkki, mutta en tiedä toteutuuko. Piti mennä Uuraisille ja sitä Äänekoskelle ja takas. Taas nyt vähän hiljenee. Tää on tässä lasiesittely. Ostin Plexit Prismasta. Siniset. Sinisiähän mä tässä viime videollakin sanoin, että pitäisi hankkia, kun kypärä on sininen ja näin poispäin. Kympillä sain nämä. Ei nyt ikään pro-lasit oo, mutta käyttöön tuli heti tosiaan. Jaha, nyt tässä hiljeni kummasti. En tiedä mitä Servelo tykkää vedestä tai hiekasta. En tiedä tosiaan. Pakko jatkaa leikkiä kohta. Nostin tuota satulaa. Sentin verran, kun olin sitä laskenut aikaisemmin. Tuntuu, että olisi vähän korkea nyt. Joku tämmönen bike fitting olisi kyllä ihan paikoillaan joskus itselle. On vähän kaukana tuntuisi olevan niin kuin tuo väli. En tiedä, se runkokoko oli se 56 sama kuin edellinen pyörä. Se oli kyllä ihan sopiva, että vähän pitää miettiä näitä asetuksia. Ei kai siinä sitten. Sade on lakannut, lenkki jatkuu. Märkä asfaltti tosiaan, mutta eipä sille mitään voi, jos meinaa lenkiin saada tämän päivän aikana suoritettua. Tuu märkää on. Kohtuu lämmintä kuitenkin, että teepailla tarkenee. Tein tuossa perjantaina kovemman pyörätreeni. 2 kertaa. Leppälahti-temporeitin. Joskus mennyt 20 minuuttiin, nyt niin 23, että siinä on pyöräilykunto. Niin on vasta kun 11 kilometriä tullut pyöräiltyä, että pitkä ja märkä lenkki on tiedossa, jos pidän pitkänä taas nähdä. Toisaalta kyllä Suomen kesä kuivaa, jos se kastelee. Lämmintähän täällä on ollut yli 24 päivää toukokuussa. Maisemien puolestahan tää on tosi hieno ajella täällä Puukkolaan päin. Vajaa 20 poljettu. 20 Uuraisille. Se oli se tavoitelenkki. Mä vähän veikkaan, että ei tuu sinne asti. Asfaltti on aivan litimärkää. En tiedä tuliko se pohjoiseen suunnalta toi vesi. Sitten tää tie on kyllä koko matkan märkä. Uskalla auto mennä ohi tuolla odottelemaan. Ehkä se oli lyhyt ja palauttava lenkki, mitä mies tällä hetkellä tarviikin. On ollut kuumia kelejä, kyllä se vähän nukkumisen on vaikuttanut. Ei ole niin hyvin palautunut. Ehkä sitten tätä sunnuntaileikki vaan pitää melko lyhkäisenä. Thank you.
Kosken keskustaa. Tässä tätä pyörätielle siirryn ja mikä kiire. Pyöräilen tästä tätä aika lailla lyhintä reittiä Jyväskylään. Märkää on. Kengät jo kastuna. Leppäveden kautta sitten varmaan takaisin Jyväskylään. Olisiko 60 kilsaa, jos sitäkään. Parempi kuin ei mitään. Täällä positiivisesti, että palauttava lenkki. Tänään ei ollut sitten pitkä ja kuormittava, mikä oli tavoitteena. Siinä on pirkka banaania. Kyllä se näköjään maatuu. Tuli tossa veskitauko pidettyä. Ei tullut perinteistä kahvikeskustelua, vaan suoraan sitten kotiin tästä näin. Veskitauko. Tuleehan se aurinkokin esiin sieltä, ainakin jollakin tavalla. Tässä tullut viestejä tuohon Garminiin, että ukkonen riihunut Keski-Suomessa. Ja sitten, että ukkonen sammuttanut metsäpaloja Keski-Suomessa. Kai siellä sitten jotakin hyvääkin on vesisateessa. Tietenkin positiivinen uutinen on myös se, että ehkä pystyn jossain vaiheessa juoksemaankin. Tällä viikolla tein myös videon tuosta, kun sauvoilla kävi kävelylenkillä, otin siihen juoksupätkiä. Ihan kohtuu hyvin kyllä pystyy jo vähän pidempäänkin pätkää juoksemaan. Eilen ilmoittauduin valmentaja Anteron treeneihin, että ensi viikolla olisi jo tiistaina sitten jonkunnäköistä juoksuharjoitusta tekemässä, että siitä se lähtee. Itse asiassa pyöräilleenkin pystyy jo seisovilteen polkemaan jonkin verran. Tähän asti toistaiseksi satulasta kaikki lenkit ajanut, että vähän pystyy myös sille. Stongaltakin jo polkee pyörää. Voimatasot ehkä oikeaan jalkaan pikkuhiljaa paranee ja sitten tunto siihen leikkaushaavan päälle. Se on ihan positiivista. Jeps, kyllähän tämäkin koettu. Kuitenkin piti päästä vielä pullakahville. Tää on Laukaan sataman kahvila, mikä täällä kyllä tätä ruokaakin saa. En antanut luonto periksi kääntyä vielä sieltä Leppävedeltä suoraan Jyväskylään, vaan lähden vielä täällä Laukaassa käymään. 50 kilsaa nyt on tullut, eli ehkä semmonen 80 tuli sitten yhteensä lenkin pituudeksi. Vähän parempi kuin semmonen lyhyt nyppy, niin sanotusti. Maisemat on kyllä ihan hienot täältä kahvilasta. Ajattelin, että kun Donen otin mukaan, niin teen pikkulennon tossa noin vielä. Jaha, se vettä taitaa taas tulla. Joo, ei auta muuta kuin lähteä työntään takaisin Jyväskylään. Jos sais toivoa, niin ei koko loppumatkaa olisi vesisadetta. Päättyisi pian. Saa nähdä miten käy täältä Laukaan satamasta.
linnut laulaa, että jotain positiivista. Plus, että on aika lämmin kuitenkin, että ei paleella. Ja lenkki oli lenkki kahdella vesisateella. Vähän niinku lihapiirakka kahdella nakilla, mutta en vaan tilannut sitä. Jes, jes. No jos silleen vielä kehu, niin täällä on hienoja asfalttiteitä, vanhoja, vähän mäkisiä. Täällä laukaa. Mikäs tää nyt onkaan? Leppä, vesi, suunnalla. Taidekeskusjärvilinna tuossa oli ja muuta, mutta mukavia asfalttiteitä. Pyöräilijöiden suosiossa nämä kuitenkin. Keski-Suomessa kun ollaan, niin mäkeä on töppyrää. On alamäkeä, mutta on myös ylämäkeä. Aika monipuolista ajamista siis. Pitäisi kehittää eri ominaisuuksia. Ei auta keskivauhtia kyttäillä liikaa. Kukaatkin kyllä tossa nyt kukki. Juhannus on parin viikon päästä. Sitä pienä vaihdetta. Melikonen könkäre tämäkin taas. No niin, päivän sunnuntain ulkoilut tehty. Tuli se 80 kilsaa. Ei millään kovalla vauhdilla. Alle 27 kilsaa tunnissa. Toisaalta sykkeet kyllä ja maltilliset. Mitäs ne oli 120 ja alle. Että ihan niinku siinä mielessä hyvissä rajoissa. Oli vähän haastetta. Tuli itse asiassa kolmaskin vesisade tuossa vielä ennen Vaajakoskeen. Nyt suihkuu mies ja pyörä ja uuden videon teko. Morjestaan.